Näin meillä on EVK-luokan A-finaali valmiina. Juola Koskinen Haavisto roppaili Suomella Torvenen Kukkonen. Ja tiukka on tilanne 4-9 Koskinen. Ulkoa lähtee Suomella ja Koskinen. Suomella Koskinen. Aivan ritarinnan tullaan tuonne keskihampaalle ja 6-2. Kari Suomella ottaa tuon kärkipaikan haltuun, saa Koskinen kakkospaikalle. Sitten tulee Juhola kolmospaikalla, Haavisto neljäntenä. Ja onko Kukkonen noussut tässä vaiheessa sitten vitospaikalle? Kyllä on. Kutospaikalla 14 Torvinen ja sitten on Romppainen seitsemäntenä. Kari Suomela on edelleen Markus Koskinen kakkospaikalla ja sitten taistelevasti Juhola ja Haavisto tuottaa kolmospaikalla. Voitto on kahden kauppaa tässä vaiheessa ja siellä on parhaiten kiinni tällä hetkellä Kari Suomela. Kakkospaikalla edelleen on Markus Koskinen, kolmospaikalla Juhola ja Haavisto on neljäntenä. Sitten on nousua vitospaikalle Juha Torvinen. Ja nyt on niin kova pöly, että sitä vähän katsoo ja Romppainenkin on noussut yhden pykälän ylöspäin ja Kukkonen on jätetty sitten lähdön viho viimeiseksi eli seitsemänneksi. Nyt on kärkiautossa ranneena jo sen verran, että sieltä on aika paha tilanne lähteä. Koskisen enää ohitusyrityksiin, Kukkonen edelleen, oli Suomella mitään kärkipaikkaa. Edelleen kyllä joka tapauksessa tuolla kakkospaikalla. Kolmospaikassa siitä käydään vielä tiukkaa taistelua tuossa, kun kärkiautossa pikkusen heikähtää, eli Suomella tuolla kärkipaikalla Juhola Haavisto on vaikka lähdön ajan taistelee. Ja Kukkosella on taas saman puolen rengas tyhjä, mikä oli tuossa edellisessäkin lähdössä, eli pari eturengasta mennyt sitten Kukkosella rikki aivan peräkanaa tuossa, kun Koskinen edelleen pitää kakkospaikkaa. Nyt on Juhola saanut pikkusen otettua hajurakoa Haavistoon nähden ja pystynyt turvaamaan tuo kolmospaikkaansaan. Kun kärkiauto joka tapauksessa valmiina 19. EVK-luokan voittaja Kari Suomella kokemaan urheilu.